Hyvää iltaa, arvon ihmiset. Tässä voisi olla nyt tämmönen kesäinen niin kuin keskustelun nurkka. Tätä voi jää muuttaa jokin eri pakka. Oikeastaan tämä keskustelun nurkka voisi olla tuolla rannassa, ranta näkymässä. Ja siellä taustalla näkyisi joki ja kesäinen maisema. Pitäisiköhän minun sitä muuttaa? Moro! Niin, minä muutin tätä paikkaa nyt. Nytten me näemme joen ja kesäisen maiseman takana. Maisema tulee vielä muuttumaan, kun kevät etenee ja kesä pääsee kunnolla kumpuamaan. Ehkä sitten olemme siinä ytimessä. Kesän ytimessä ja näin. Tästä voi jo sitten tehdä jatkossa kanssa videota. Tämä on ehkä parempi paikka sitten kuin tuo yläpuoli, mutta... Mutta mitäs mieltä olette ihmiset tästä valinnasta? Asiasta kukkaruukkuun. MM-kisat alkaa perjantaina. Niitä odotan innolla. Ja sitten eilen oli se Yhdysvaltoja vastaan se harjoitusottelu. Ihan hyvältä näytti. Ja Eikä tässä nyt tämän kummasempia ottele kertoa. Ei ole oikein mitään sanottavata ja ei ole oikein minkälaisia ajatuksia ja ei ole oikeastaan minkäänlaista juttua tässä. Että haistakaa kaikki vittuja, se on hei hei.